niin, moikka vaan. Kiva kun tulit katsomaan tätä videota. Nyt kävi niin, että tästä aiheesta oli pakko tehdä heti video ennen yhtä toista videoa, kun tuli tilanne vähän ikään kuin päälle. Eli uunituoreet kuvat Bingo Toysin seuraavasta Galileo-yhdistelmärobotin jäsenestä, joka on siis Transformers nimellä Afterburner. Ja Bingo Toys, kun on kolmannen osapuolen yritys, niin heidän antama nimi tälle on nyt sitten Newton. Ja tuo nimi pohjautuu siis entisajan fyysikko-tähtitieteilijään Isaac Newtoniin. Ja siis wow, tää näyttää mahtavalta. Täytyy sanoa, että tämä setti alkoi näyttämään heti sitä ensimmäisestä julkaisusta ja ensimmäisestä tämän tiimin jäsenestä lähtien siltä, että tässä on nyt potentiaalia ja että tästä setistä saattaa muodostua nyt jotain todella hienoa ja kyllä näin on. Kyllä tämä nyt siltä näyttää. Se ensimmäinen tämän setin julkaisu oli tosiaan Transformers nimeltään ja hahmoltaan Strafe ja sen Bingo Toys nimi oli Hertz. Wow, mä tykkään sitten tästä Afterburnerin oranssista väristä. Mikä ihme siinä on, että tää oranssi väri näissä Transformereissa on usein todella hieno. Voi olla, että johtuu siitä, että oranssia väriä tai lähestulkoon kokonaan oranssivärisiä Transformereita on kuitenkin aika vähän Transformers-maailmassa. Ja aina sitten kun sellainen osuu kohdalle, niin se oranssi näyttää niin hienolta sitten. Eli Afterburner on siis yhdistelmärobotti Computronin oikea käsi, kun taas se edellinen Strafe on puolestaan Computronin vasen käsi. Bingo Toysin julkaisujärjestys tälle heidän Computronille on tosiaan tällainen, että ensin kädet ja sen jälkeen nyt sitten seuraavaksi on mielenkiintoista nähdä, että onko se seuraava kolmas jäsen jo sitten se tämän tiimin johtaja, eli Scattershot, vai onko se kenties Lightspeed tai sitten Nosecone, mutta se selviää matkan varrella. Keskitytään nyt ensin tähän Afterburneriin. Tästä Galileo-yhdistelmärobotista on tosiaan tulossa tosi iso kokoinen, suunnilleen saman kokoinen kuin Kang Toysin Preda King. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä tulee olemaan selvästi isompi kuin esimerkiksi Mastermind Creationsin yhdistelmärobotit, mutta se täytyy todeta, että Mastermind Creationsin yhdistelmärobotit kilpailee hieman eri kokoluokassa tai skaalauksessa. Heidän figuurit on skaalattu aavistuksen pienempi kokoisiksi kuin esimerkiksi nämä Bingo Toysin figuurit. Afterburner muuntautuu tosiaan tuollaiseksi cybertronialaiseksi ajoneuvoksi, mikä muistuttaa lähinnä jonkinlaista ohjaamolla varustettua moottoripyörää tai hytillä varustettua moottoripyörää. Tämä versio Afterburnerista on tosiaan tällainen stylattu, eli piirrossarjassa Afterburner näytti jonkin verran erilaiselta, kuten tässä kuvassa nähdään. Ja etenkin tuon Alt Modein eturenkaiden osalta, niin tämä on selvästi erinäköinen kuin piirrossarjassa. Piirrossarjassa Afterburnerilla oli tosiaan yksi rengas eessä ja takana, ja tässä niitä on edestä löytyy kaksi. Täytyy sanoa, että tuo on hienon näköinen, kun niitä on kaksi. Mun mielestä se sopii hyvin. Ja tuollainen rengasmäärä tuo nimenomaan enemmän sellaista niin kuin cybertronialaista tyyliä tähän figuuriin. Näiden kuvien perusteella näyttäisi minun silmään siltä, että tässä on perhosnivelletyt olkapäät, mikä on hieno juttu. Ja muutenkin tälläkin figuurilla vaikuttaisi olevan yhtä hyvät liikeradat sen raajoissa kuin sillä edellisellä Hertzillä, eli Strafella. Lantion alueella on selvästi rotaatio, mutta sitten, että onko tässä vatsan alueella koukistumisominaisuutta tai koukistuuko tämän selkä, niin ei kyllä nyt pysty ihan satavarmasti sanomaan näiden kuvien perusteella. Tuo rakenne tuossa vatsan alueella kyllä näyttäisi mun silmään vähän sellaiselta, että siinä saattaisi olla nivellys, mutta varmaksi ei pysty nyt sanomaan. Se olisi tosi hieno juttu, jos tässä on abcrunch, eli vatsan alueen koukistuma, koska nimittäin se, että kun nykypäivän Transformereissa on vatsan alueen koukistuma, niin ei ole edelleenkään mikään itsestäänselvyys, nimittäin se riippuu usein aika paljon siitä, että minkälainen se Transformerin design on ja että mitä tyylisuuntaa se noudattelee, onko se niin kuin G1 piirrossarjatyylinen vai stylattu tai kenties jotain muuta, ja millä tavalla se niin kuin muuntautuu siitä vatsan alueelta ja ylipäätänsä
millä tavalla Transformeri muuntautuu tai minkälainen sen muuntautumissekvenssi on. Kaikki vaikuttaa vähän niin kuin kaikkeen ja joihinkin Transformereihin tällainen app crunch on helpompi sisällyttää, kun taas toisiin se on selvästi haastavempaa. Ja pahimmassa tapauksessa tällaisen app crunchin lisääminen ja suunnitteleminen tällaiseen Transformers-figuuriin aiheuttaa sen, että figuurin keskivartalon rakenteesta tulee heikko ja näin ollen sitten tällainen Transformer saattaa jopa hajota muuntamisen aikana. Eli kaikissa tapauksissa vatsan koukistuma ominaisuus ei palvele sitä kokonaisuutta, mutta sitä ei käy kyllä kieltäminen, että niin kuin olen aiemminkin sanonut, niin App Crunch tuo huomattavasti lisää sellaista dynaamisuutta tällaiseen Transformeriin. Piirrossarjassa Afterburner esiintyi ensimmäistä kertaa 3. tuotantokaudella vuonna 1986 ja se esiintyi yhtenä tällaisena Teknopottien tiimin jäsenenä. Afterburner on toiminnallisuudeltaan ampuja, gunner ja mitäs vielä muistaisin. Olikohan niin, että Afterburnerin yksi sellainen voimakas luonteen piirre on sellainen, että se vihaa ottaa vastaan käskyjä, eli se on tällainen vähän niin kuin itsepäättävä tyyppi. Mä olen itse toivonut jo itse asiassa melko kauan aikaa sitä, että joku valmistaja tekisi Computronin, ja nyt kun niitä on tulossa yhtä aikaa 2, tämä Pinko Toysin versio ja sitten Fans Toysilta on tulossa puhtaasti tällainen G1 piirrossarjatarkka versio Computronista, niin eipä tässä oikein tyytyväisempi voisi olla. Se mikä tässä on vielä lisäksi tavallaan hienoa on se, että kumpikin noista Computroneista, Fans Toys ja nyt tämä Pinko Toys, on tyylillisesti erilaiset toisiinsa verrattuna, joten ne eivät sillä tavalla niin kuin ihan suoraan sitten kilpaile niin kuin keskenään. Kun tosiasia on kuitenkin se, että osa keräilijöistä kuitenkin tykkää enemmän G1-designeista ja sitten taas osa tykkää tällaisista stylatuista. Ja sitten tietenkin on myös niitä keräilijöitä, jotka tykkäävät molemmista tyylisuunnista, niin tämä tilanne kyllä nyt palvelee hienolla tavalla keräilijöitä. Mutta joo, joka tapauksessa Computronin osalta eletään nyt kyllä siis mahtavia aikoja. Se mitä mä oon lisäksi aistinut netissä, niin Computron on ollut jo jonkin aikaa sellainen toivottu ja haluttu myös muidenkin keräilijöiden keskuudessa. Eli tuolla ulkomaailmassa on jonkin verran muitakin keräilijöitä, jotka ovat minun lisäksi toivoneet Computronia, joten mä luulen, että moni muukin on tyytyväinen nyt tähän menossa olevaan tilanteeseen. Se mikä tässä Pinko Toysin toiminnassa on ollut nyt kivaa nähdä tähän mennessä, niin vaikuttaisi ainakin tällä hetkellä siltä, että ne pystyy aika tasaista tahtia toimittaa näitä niiden projekteja eteenpäin. Eli että näistä niiden figuureista on kuitenkin tähän mennessä tullut suht tasaista vauhtia ja sillä tavalla kohtuullisuuden rajoissa aina jotain uutta infoa ja merkkejä niin kuin elämästä. Eikä siis ole ollut sellaisia tajuttoman pitkiä jaksoja, ettei kuulu niin kuin mitään, vaan kyllä mun mielestä Pinko Toys on toimittanut ihan siedettävästi aina niin kuin jotain uutta matskua. Mähän itse odotin tätä Afterburneria esiteltäväksi jo viime TFConiin tuossa kevät-talvella, mutta sinne se ei vielä silloin kerennyt, syytä en tiedä. Mutta tosiaan hienoa, että nämä kuvat on nyt tässä. Tää on hienoa. Pinko Toys on näköjään suunnitellut tälle noiden muiden tuli- ja laaseraseiden lisäksi tollaset tikaarit vielä lisäksi. Tollasia ei tullut se alkuperäisen 80-luvun Vintage G1 Transformerin mukana ollenkaan. Ihan kiva lisää kyllä tollaset. Jos nyt jotain kritiikkiä sanon tästä figuurista näiden kuvien perusteella, niin nuo potin pohkeet näyttää tässä kuvassa sellaisilta, että niiden osalta mä en oo ihan myytyjä satasella tyytyväinen. Mä toivoisin, että ne näyttäisi enemmän sellaisilta niin kuin kompressoiduilta, eli että nuo ajoneuvon tuulilasit noissa pohkeissa puristuisi enemmän kiinni noihin jalkoihin, ja näin ollen ne näyttäisi sitten sellaisilta niin kuin kiinteämmiltä ja tiukemmilta paketeilta. Enpäs kyllä tiedä, että mistä johtuu, että niissä on tuollainen selvä rako noissa pohkeiden alaosissa, mutta lähtökohtaisesti voisi tietysti ajatella, että nuo pohkeiden sisällä olevat ajoneuvon renkaat on vaan sen verran isot, että ne ei vaan kerta kaikkiaan luonnollisesti muutu tuosta pienemmiksi. Ja siitä syystä tuohon pohkeen rakenteeseen jää tuollainen rako
Tai sitten voi olla, että tämän figuurin muuntaminen on vain jäänyt epähuomiossa vajaaksi tuossa kuvaustilanteessa, eli noita pohkeita ei vaan ole puristettu kiinni, ei ole muistettu puristaa kiinni. Nimittäin noiden paneelien muodot noissa pohkeissa viittaisi kieltämättä siihen, että ne loksahtavat kiinni toisiinsa, mutta se jää nähtäväksi, että onko se niin. Näitä tämän näköisiä vajaita transformaatioita näissä promokuvissa niin on nähty ennenkin. Se ei ole mitenkään mahdottomuus, tämänkin kohdalla on kenties vaan siitä kyse. Tällainen eka video Pinko Toysin Afterburnerista. Mitäs mieltä olit näistä kuvista? Tykkäätkö itse enemmän piirrossarjamaisesta Afterburnerista vai onko tällainen stylattu versio kenties jollain tavalla jotain vielä enemmän kuin G1 piirrossarjamaisuus? Saa jättää kommenttia. Paina tykkäystä, jos tykkäsit tästä videosta ja saa tilata kanavankin, jos et ole sitä vielä tehnyt. En vastusta sitäkään. Okei, nyt toivotan hyvää viikonloppua ja nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moikka!